Heippa rallaa! Minä olen Sami ja kerron teille ystävästäni, viisaasta vanhasta pöllöstä. Hän asuu tässä suuressa mutkaisessa puussa keskellä kaupungin puistoamme. Hänen höyhenensä ovat ruskeat ja pörröiset ja hänen silmänsä ovat lautasen kokoiset. Katsokaa, olin ennen lapsi, jolla oli aina jotain sanottavaa. Siis koko ajan. Koulussa, kotona, jopa silloin kun harjasin hampaitani. Sanat vain pulppuilivat suustani. Eräänä päivänä leikin puistossa ystävieni kanssa ja sanoin jotain, mikä sai kaikki pahoittamaan mielensä. En tarkoittanut mitään pahaa, mutta sanoin vain sen, mikä mieleeni tuli. Vau, uusi hiustyyli näyttää siltä kuin päässäsi olisi siili. Saaran kasvot punoittivat ja hän juoksi pois itkien. Minusta tuntui tosi pahalta. Silloin päätin mennä viisaan vanhan pöllön luo. Kaikki sanovat, että hän antaa parhaita neuvoja. Löysin hänet oksalta istumasta. Hänen suuret silmänsä räpyttelivät hitaasti. Mitä asiaa, pikku Sami? Herra Pöllö, puhun ajattelematta ja siitä on tullut ongelmia. Mitä minun pitäisi tehdä? Kuuntele tarkkaan, Sami. Eräs viisas pöllö sanoi, mitä vähemmän hän puhui, sitä enemmän hän kuunteli. Miksi emme olisi kuin tuo viisas lintu? Mitä se tarkoittaa, herra Pöllö? Se tarkoittaa, lapsi, että joskus on parempi kuunnella ja ajatella ennen kuin puhuu. Oi, nyt ymmärrän. Eli mun pitäisi yrittää kuunnella enemmän ja puhua vähemmän. Juuri niin, Kokeile ja katso, mitä tapahtuu. Seuraavana päivänä koulussa muistin pöllön sanat. Kun opettajani kysyi kysymyksen, en nostanut heti kättäni, kuten yleensä teen. Ja tiedättekö mitä? Opin sillä tavalla paljon enemmän. Myöhemmin, välitunnilla, näin Saaran uudestaan. Halusin pyytää anteeksi sitä, mitä olin sanonut, mutta tällä kertaa ajattelin sanojeni tarkkaan ennen kuin puhuin. Saara, olen todella pahoillani siitä, mitä sanoin eilen. Uusi hiustyylisi sopii sinulle tosi hyvin. Siitä päivästä lähtien olen yrittänyt olla kuin viisas vanha pöllö, kuunnella tarkkaan ja ajatella ennen kuin puhun. Se ei ole aina helppoa, mutta olen harjoitellut. Ja tiedättekö mitä? Sain lisää ystäviä ja tulin paremmin toimeen kaikkien kanssa. Joten muistakaa lapset, joskus viisainta on vain kuunnella.